Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. No, tämä auto ei ehkä niinku olemuksensa puolesta tuo mieleen tähti taivasta, mutta silti tämä sai ainakin itseni ensimmäisen kerran laulamaan todella pitkään aikaan tätä kuuluisaa Kati Helenan tähtitaivas-kappaletta. Nimittäin tässä on paljon semmoisia hienoja juttuja, joita ei kyllä ihan äkkiä uskoisi. Nimittäin kyseessä on kumminkin pieni B-segmentin auto ja itse asiassa halvin Suomen markkinoilla myynnissä oleva automaattivaihteinen auto. No, tietysti tuohon äskeiseen liittyen on kaksi asiaa. Ensinnäkin, niin kun puhutaan halvimmasta mahdollisesta, niin sehän ei välttämättä hirveästi herätä luottamusta. Mutta Mitsubishi on tehnyt asioita ihan oikein tämän auton kanssa. Ja sitä kautta voidaan ehkä puhua, että ei se halpuus olekaan ehkä sitten sellainen epäluotettavuuden merkki tässä tapauksessa ainakaan. Mutta palataan tuohon hetken kuluttua. Ensin tuo automaattivaihteisuus, mitä ainakin itselleni paljon ajaneena automaattivaihde on ihan niin kuin ehdoton juttu. En voisi kuvitellakaan enää hankkivani itse omaa autoa ilman automaattivaihdetta. No, käydäänpä eka läpi muutamia näitä perusasioita liittyen tähän tähti taivaaseen. Ensinnäkin tavaratila. Ei nyt mikään suuren suuri, mutta riittää ihan hyvin arkikäytössä, kaupunkipyörittelyssä, kauppakasseille, urheilukamoille ja niin poispäin. Ja laajentaminen on helppoa. Täällä on tämmöiset hyvin yksinkertaiset hihnat. Vedetään niistä ja sitten työnnetään istuun alas. Toi vyö ottaa kiinni, niin toi ei laskeutunut näin. Okei, ei tule tasaista tilaa, mutta saadaan helposti lisätilaa. Edullista, yksinkertaista, toimivaa. Yllättävän hyvin mahtuu. Okei, on aika yksinkertainen tää istumen rakenne. Hyvin suoraa viivaa sekä istunnossa että selkänojassa, mutta mahtuu. Ei mukavaa matkustamista, mutta väliaikaiseen matkustamiseen jopa aikuisen kanssa ihan ok. Ja sitten ohjaamo, joka on ihan asiallinen, siisti, vähän vanhattavan näköinen. Muovi on halpaa ja kovaa, mutta yksinkertaista. Ja tämä keskikonsoli hökötys, jossa on sitten soitin ja ilmastointiohjelmat ja hyvinkin tällaiset yksinkertaiset vanhan ajan mieleen tuovat ilmastoinnin säädöt, vaan oli ilmastoinnin säädöt, niin on ehkä sitten se modernein elementti täällä ohjaamossa. Mutta löytyy ilmastointi, löytyy soitin, löytyy sähkösäädöt ikkunoihin joka puolella eli myös takana, löytyy penkin lämmittäjät, jossa on Mitsubishin tai Mitsubishille ominaiseen tapaan niin high-asento ja low-asento. Ja sitten tosiaan tämä automaattivaihde. Eli kaikki tarvittavat varusteet. Ainoa asia, jota minä itse kaipaisin, olisi sitten vakionopeuden säädin. Sen tietysti sitten saa tarvikkeena, jos semmoisen välttämättä tähän spestaariinsa haluaa. Elementit on kunnossa. Ei muuta kuin 80 hevosvoimainen kolmisylinterinen vapaasti hengittää moottori käyntiin. Ja kokeilemaan sitten, että miten tämä tähtitaivas liikkuu tuolla Helsingin liikenteessä. No, kyllähän tässä heti alkumetreillä huomaa sen, että on vähän edullisemmassa autossa. Äänieristys ei ole mikään erityisen hyvä, sekä rengasmelua että sitten ennen kaikkea tuon moottorin meteliä on kyllä täällä sisätiloissa heti, kun vähän kiihdyttää polkeilta kaasupoljinta. Mutta vastapainoa voisin sanoa sen, että kun painaa kaasupoljinta, niin tämä portaaton CVT-vaihteisto reagoi hienosti, toimii hyvin ja samoin 80 hevosvoimainen bensiinimoottori. Ja tietenkin siihen vaikuttaa se, että vaihteisto on hyvä ja se on viritetty hienosti tämän moottorin kanssa sopivaksi. Se kertoo myös tietenkin siitä, että moottori on asiallinen, toimii tämän auton kanssa, mutta siellä myös taustalla on se seikka, että tämä auto on hyvin kevyt omalta massalta, alle 1000 kiloa, joka on kyllä hyvin vähän nykyautosta. Se mahdollistaa sen, että tämmöisellä pienellä moottorilla ja asiallisella automaattivaihteistolla saadaan hyvinkin jouhoja kulkuaikaiseksi, kuten tässä Mitsubishi Spacetarin tapauksessa. Tällä autolla on todella hauska ajaa, semmoista pientä kaupunkipyöritystä, välimatkoja Espoon, Helsingin, Helsingin, Vantaan välillä täällä pääkaupunkiseudulla. Mutta sitten tietenkin, jos täytyisi lähteä ajamaan jotain vähän pidempää reissua, niin mielellään ottaisin kyllä alle vähän isomman auton. Mutta kaupunkipyörittelyyn, pizza lähetti hommiin noin muuten, tai siihen, että tarvitsee sitten
viedä vaikka lapsia harrastuksiin täällä kaupungissa lähiöalueella, niin tämähän on aivan loistava valinta, jos ei tarvitse satsata autoon tätä enempää. Ajopuolella siis oikeinkin kivaa kyytiä luvassa. Ja mitä sitten siihen aiemmin mainitsemaan niin laatuasiaan tulee, niin täällä ajon puolella ainoa asia oikeastaan, joka voi niin kuin tuoda mieleen sinne, että auto ei olisi ehkä tämä Mitsubishi Space Star kovin laadukkaasti rakennettu, on tuo meteli äänimaailma, mutta muuten tämä on kyllä siis vankkaa, selkeää Mitsubishille ominaista tämmöistä tiukkaa muovia ja hyvin tehtyä työtä, ei ole mitään repsottavia saumoja tai hälyääniä. Ja mikä muuten huomattavaa, tämä auto, kun tällä ajaa vaikka tosi hidaste töyssyyn, monet nykyautot on tänä päivänä, niin jostain kohti aina kolisee, jotain ääntä kuuluu. Volkswagenin pääjohtajakin sanoi, että monet merkit myös he itse tekevät edelleen autoja, jotka kolisevat, kun ajaa johonkin töyssyyn. Mutta tästä autosta ei kyllä kuulu töyssyssä kolinoita. Se on mun mielestä merkki myös siitä, että jotain on tehty oikein. Ja tähän asiaan liittyy vielä yksi pointti, mutta palataan siihen hetken kuluttua. Se, mikä on kiva myöskin tällaiselle kaupunkiautolle ja kaupunkiin sopivalle autolle, niin tämä on hyvin ketterä kääntymää, eli etupyörät kääntyvät riittävästi, pystyy ahtaissa paikoissa hyvin ketterästi kääntelemään ja menemään ympäri, niin kuin tossakin, niin pääsi ihan sen normi kadulla vetämään U-käännöksen. Se on aina mukava asia ja tuo tosiaan kaupunkiajoon huomattavasti lisää semmoista miellyttävyyttä. No eihän tätä Suomen halvinta automaattivaihteista autoa Mitsubishi Space Staria voi sanoa hirveän moderniksi luomukseksi, joka tarjoisi sellaisia nykyaikaisia autoilun uusia juttuja, jotka saavat sitten kuskin haltioitumaan. Mutta tämä tarjoaa kohtuullisella hinnalla tilaa, erittäin helppoa asiallista ajettavuutta, laadukasta työtä siitä halvasta hinnasta huolimatta kokoonpanon suhteen. Ja sitten erittäin hyvän vakiovarustuksen. Kaiken oikeastaan sen, mitä tämmöisessä pienessä kaupunkiajossa autossa tarvitsee olla vakiona. Ja jos lisäksi sitten haluaa jotain, niin oikeastaan tarjolla on vain metalliväri. Eli ei juuri mitään. Eli varsin helppoa ostamista ja tosiaan edullista. Itse voin sanoa, että tykkään tällaisista autoista, jotka on simppeleitä. Ehkä se johtuu siitä, että olen 10 vuotta ammatikseen tehnyt näitä koeajojuttuja, nähnyt kaiken maailman hienoja kilkuttimia ja vimputtimia, mutta sitten se yksinkertainen perusauto useimmiten palvelee oikein erinomaisesti siinä päivittäisessä pikkusiirtymien tarpeessa. Ai niin, meinas unohtua. Se tärkeä juttu, joka omasta mielestäni kyllä myös markkeeraa sitä seikkaa, että tämä auto halvasta hinnasta huolimatta on pieteetillä tehty, on se, että Mitsubishi tarjoaa autolle 5 vuoden ja 150 000 kilometrin takuun. Eli aikamoisen varmuuden siitä, että perusasiat pysyy ainakin tuon 5 vuotta kunnossa. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi